Ja se on morjesta. Nyt olisi Intian avointen ensimmäinen kierros ja niin kuin nähdään, niin Williamshan sieltä vastaan tulee ja se kyllä tarkoittaa sitä, että ei ole kyllä niin kuin missään nimessä varaa enää sellaisiin virheisiin, mitä tässä nyt on tullut tehtyä lähes joka ottelussa. Thank you, ladies and gentlemen. The first frame, Alexander Ursenbacher to break. Meni aika kovan näköiseksi. Ja sieltä jää kyllä punainen nyt näkyviin. That's an excellent opening red. Tätä mä just tarkoitin, että ei näitä niinku vaan saa tulla. Four. Five. Siitä pakkaa hajotus. That split is not bad at all. Great opportunity. 12. 13. Nyt jäi kyllä pahasti tää. Well, I'm not surprised he's taking on the long pot here. Okei, lähti yrittää pitkää sinistä ja se epäonnistui. Nyt aukee paikka. Se pallo sieltä. One. Nyt täytyy kyllä niinku ehdottomasti keskittyä näihin todella huolella. Eight. Mä jäin niinku mun taitoihin nähdä vähän pienelle leikkuulle. Täytyy mun vaan vetää tonne pakkaa hajotusta sitten. No, käyhän tää nyt näinkin. Näinkin ihan hyvin, ei siinä mitään. Ei nyt toi ei muuten jaksa. Ei luoja mikään mokaa. Really bad miss. Alexander Ursenbacher, 16-1. 8. Playing for the middle pocket. 9 14 15. Ei voi taas kun pyöritellä päätään kyllä niinku. Se oli aivan järkyttävä moka. Siis niinku, en muista koska mä nyt noin sentään käynyt, että jää vajaaksi. Se toi ei ollut edes muuten mitenkään ihan lähellä. 30. Nyt on punaiset sen verran 31. Hajallaan tossa, että Williams pääsee koko ajan pyörittää johonkin. 38. Teki menee keskipussiin varmaan vielä. Ei menekään. Tekeekin turvalyönnin ja ihan hyvän sellaisen. Well, it goes. Half a chance.
se uppoo sinne. Mutta... One. Nyt olisi vihdoin ja viimein sen. Turvalyönnin paikka kuitenkin. That's an excellent shot and a challenging snooker. Alexander Rissenbacher, one. Ja tässä ei ollut kyllä niinku pienintäkään epäilystä, etteikö not what he intended at all. Williams sinne osu, vaan se, että siitä jäisi mulle paikka. Aiming for the right center here. One. Ja nyt tuossa oli vaan ainoastaan tärkeää huomioida se, että ei tuu ton pinkin taakse jäämään. Uudestaan keskelle. Eight. He's lining this one up to the middle pocket. Meni vähän ehkä pitkäksi. 14. Mutta ei tuon pitäisi mikään maata mullistava this looks relatively lyönti olla. Easy. Sitten taas jäätiinkin. He's looking to pop this into the right corner. Ei jumakautta. Alexander Rissenbacher, 15. That's an excellent safety. He's attempting to get the white tight on the cushion. Ei näin. Not really the result he was after. One. Kyllä niinku tässäkin frameissa mä sain 3 paikkaa ja kaikki mä mokaan niinku. 6. Aivan totta. Just the green required. 9. Mä sieltä en näe. Conceded. Frame nää pöydälle tuu. And that is the frame. Well played. He's got a one frame advantage now and we'll be looking to build on that lead by taking this next frame. He'll be wanting to press home the advantage now. This next frame should be interesting. Thank you. The second frame. Mark Williams to break. Nyt ei kyllä Williamsinkaan. He's taking this aloitus on. Ihan onnistunut. He's missed the pot. Ei. One. Tämä oli kyllä taas jotenkin aika erikoinen. Half a chance here. Erikoinen ratkaisu. Aha, että hän vetää tommosen. Mark Williams, sitten sieltä. Mä nyt ymmärrän, miksei toi mukaan tuolta auki olisi tonne kulmaan. Näin. Nyt hänkin sen olisi ihan samalla tavalla saanut. Outo oli kyllä. He's playing for the right corner here. Tremendous pot. Great queuing there. Six.
Se menee nyt aika pahasti pitkäksi. 7. Meneekö nyt jopa niin pahasti, että mä joudun käyttämään täältä. Ei nyt, älä mene niin pitkäksi. 11. He's going for the left corner pocket. That's a beauty. That could have finished a little better. 12. This is really tricky. No, not this time. Eikä mene. Alexander Rissenbacher. Sieltä jää helppo palanen tuonne oikeaan kulmaan. Ja näköjään tännekin. 1. Jäi kyllä aika huonosti. Tough shot coming up. Sai 8. Hyvän paikon siitä. He's aiming for the left corner here. 9. Eiköhän se ollut siinä sitten tämä freimi. 16. 17. 21. Mark Williams, 21. Tai sitten ei. This isn't easy. Brilliant. What a magnificent pot. Ja just ratkaiseva osuva mustaa muuta mä en olis ikinä tätä tosta saanut. 1. This is a real opportunity to get back into this frame. Ei, eikä oo sit muuten lähelläkään. That's a poor shot. Eikä ole lähelläkään ja musta ei jää edes tonne kulman eteen. This is tough. 1. 8. 9. 16. Kaukana ollaan niistä ajoista, kun Robinin kanssa vedettiin niitä sataisen breikkejä ja 24. Jopa 104.7. Toki silloin vedin Pro tähtäysavulla ja nyt on Pro Plussa, mutta silti. Ja onhan mä Pro Plussallakin, 32. En muista onko videolle saanut, mutta on parikin yli satasta kuitenkin tehnyt. 33. 38. 39. 46. Frame conceded. Frame, Mark Williams. And that is the frame. Well, this lead is starting to grow now. Tästä tulee kyllä. Thank you. Lyhyt the third matsi frame. Ei voi muuta. Alexander Rissenbacher to break. Taas jäi punainen. Nyt se jää ruskeen taas. Eikä jää. Taas sama ongelma. Ei näköjään päässyt pussittamaan ainakaan. Kaipa sen tonkin tosta sitten pussittaa. He's looking for the safety again.
Who will make the first mistake? Ei sentään. Valliin kiinni, muuten se pussittaa sen. Tuli aika hyvä jo. Saankohan mä tuon menee tuolta ohi kokonaan. Nyt oli hyvä. No nyt oli kerrankin todella hyvä. Great shot. No nyt ei ollut hyvä taas sitten Williamsilta. That's not the best shot I've seen. Se on siinä ja siinä, onko toi musta auki tonne kulmaan vai ei. Kyllä se nyt pitäis mun mielestä olla. One. Ja olihan se, mutta nyt kyllä eight. Ei tää pompannu. Pompannu missään nimessä tarpeeksi. Pakko tehdä tämmönen puolittainen turvalyönti tässä, ei niinku, ei taitotaso yksinkertaisesti riittänyt. Nine. I think he's attempting to get the white tucked in behind the yellow. Joo, tää oli ihan ok. That's beautifully judged. Alexander Rissenbacher, 9. Very well judged shot there. Mun mielestä tuolta oikein pitäisi pystyä mitään pussittelemaan. Looking to play this with a lot of power.
that's right out of the top. Tuli aika niin sanotusti riski. Riskilyönti, mutta tota... Tällä kertaa se näytti kannattavan. That's a really good split and this is a real opportunity. Nyt on ainakin semmoinen tilanne, että mikäli mä nyt kämmään tän tästä itse, niin sitten on kyllä aivan sata varmasti Williamsilla. Williamsilla pöydän tyhjennys edessä. That's ended up more awkward than he would have wanted. Olisi tarvinnut noin paljon. Mä ajattelin, että se on ottanut rajumpaa osumaan punaiseen. Meidän aika ikäville leikkuille. Well, he's taking it on to the left corner. Todella vaikea vihreä menee. Wonderful pot. Outstanding. Pinkin vieressä on punainen kulmaan. Toki toinenkin 12. Punainen on keskelle. Punaiseen osuma ja pikkasen nousuu siitä noin. 13. Ja nyt pinkki kulmaan, mutta tota ei sittenkään. Well, no surprises here with the long pot attempt. That's one of his trademark long pots. Brilliant. 18. Ei jäänyt auki toi. Nyt sen joudutaan menee täältä. Ja aika kovaa joutuu tosta. Nyt käy tuuri. Tuuri, että se osuu 19. Tohon. Nyt voi olla joku chanssi vetää sinistä. Just wants this pot to drop into the pocket. Played it well. 24. Siitä pinkille. Sitten pinkki nousee kylläkin omalle pisteelleen. Mahtaisiko siinä saada? Ei saa millään. Yrittää ainakin, jospa pinkki ei nousi samalle pisteelle, eikä se noussutkaan. A bit casual there. Tuli aikamoinen pakki. 32. Ja nyt kun tuo ruskea estää ton sinisen, ei kun ton vihreän pelaamisen. Ei oo todellista. Foul. Alexander Rosenbacher, 32. Ei oo todellista. Free ball. Tehdään kyllä joku tämmönen. Pace is key here. Eikä osu mihinkään. He'll be disappointed with that shot, I think. Foul and a miss. Mark Williams, 4. 1. Tuo oli kyllä niinku... huono tuuri, että se keltainen. 7. Keltainen meni.
8. Very well played. 15. Nicely positioned for the blue here. 16. Nice position to take on the yellow. 22. He's looking to pop this into the left corner pocket. No. Mark Williams, 24. Eikä jaksanutkaan pompata, voi One. Ei. Toki nyt kelpaa, kunhan nyt saadaan vaan... He'll want this to drop into the centre pocket. Nicely done. Wonderful shot. Mä haluaisin melkein jopa niinku... Six. Pinkille. Pinkille en päässyt, mutta ihan hyvälle linjalle sinisellä mä pääsen täältä pakittamaan. He's struggling right now, and he'll need to dig deep to get into this taakse. Match. Alexander Rissen. Tämä oli se idea, että jos he se ei mene. This with too much pace. Wow, he'll be thrilled with that. One. Niin En sanokaan yhtään mitään. Eight. Siis... Great opportunity. Ei, nyt ei niinku enää mitään järkeä. Toki se nyt oli lähellä tuolta pussin suuta, mutta... 13. Oisko oikeesti pelannut tommosella riskillä? Beautiful. 17. Ei riitä 53 pistettäkään Williamsia vastaan. 28. 35. And the frame, Mark Williams. And now the frame is his. Oho. Thank you, the fourth frame. Mark Williams to break. Eli nyt mun tarvitsisi voittaa 4 freimiä putkeen, ja jokainen nyt on tämän pelin tason nähnyt, niin tietää, että se ei tule onnistumaan. Playing this with a lot of power. Mä hajotan tosta ton pakan vaan. He would have hoped for a better split there. One. We know what a prolific long potter he is, so I'd assume he'd take this on. No, no, not this time. Close, but a miss nonetheless. Alexander Rissenbacher, one. One. This should be straightforward enough. Eight. Nine.
14. 15. 21. 22. 29. 30. 35. 36. 43. 44. Oh. 51. Tämä on kyllä ihan uskomatonta tämä meikäläisen pelaaminen tällä 52. Toki tässä nyt on se, että 59. Että tuon Robinin kanssa pelatessa sieltä tuli jatkuvasti 60. Huonompaa pelaajaa tähän alkuun. Et nyt kun mä olen huomattavasti isommalla 65. rankilla, tai huonommalla rankilla, niin 66. Täällä on vastassa aina nämä top 10 jätkät joka kerta. 71. 72. Katsotaan nyt, millaisen breikin tuosta Williams vääntää. Mutta 80. Todella rumaa puhdas 4-0 tappio. 87. 88. 94. Tulee ainakin ensimmäinen satane. 95. 102. Tuleeko jopa 129? Ei tarvitse tulla. Taisi jäädä not tähän. Not an easy one, but a half chance. Mark Williams, 104. Frame conceded, frame and match, Mark Williams. That's it. He's through to the next. Puoleen tuntiin Williams nakutti 4-0 taululle. Se oli nyt taas sit siinä se turnaus. Oho, Kyren Wilson voittanut. Saatiin 2 000 siitä rahaa, mikä nyt tarkoitti sitä, että me noustiin rankingissa sieltä 123 sijalle 119, 4 pykälää nousua. Toi on 6 000, se taas vähän helpottaa. Seuraavaksi tulee China Championship, mihin mä oon näköjään selviytynyt, mutta rankkutosen selvi vastaan. Mutta tässä on ollut taas tärkeä karsinta, koska 4 000 tappiosta, mikä tarkoittaa tarkoittaa sitten jo 10 000, eli jollei sieltä muut noista ole päässyt, enkä kyllä jaksa uskoa, että olisi päässyt, niin nousu tapahtuisi sitten jo tuonne sijalle 113. Robini on edelleen tuolla siellä 88. Katsotaas, nyt on muuten Williams tippunut alle millin kerhon jo. Keissä siellä Kyren Wilson voitti ton edellisen 8. Joo, tämmönen matsi oli tällä kertaa, ja rehellisesti sanottuna mulla ei ole mitään uskoa siihen, että mä pystyisin paras 9 matsia voittamaan selviä vastaan. Mä nyt tän Williams-tappion jälkeen otan tossa matsissa tavoitteeksi voittaa 1 freimin. Mutta katsotaan sit taas seuraavien kisojen karsinnoissa, missä yritettäisiin sitten petrata. Mutta se on tältä erää. Morjesta!